matkustajat, olkaa hyvät ja pitäkää turvavyönne vielä kiinnitettyinä, kunnes merkkivalo on sammutettu. Ja olette ihan varovaisia, kun avaatte matkatavarahyllyjen luukkuja. Toivomme, että olette viihtyneet kanssamme uudessa Finnairin Airbus 350 koneessa. Olemme iloisia, että olitte vieraanamme tänään ja toivotamme teidät tervetulleeksi lennoillemme uudelleen. Kiitos ja oikein hyvää päivän jatkoa. Welcome to Hamburg, ladies and gentlemen. Please keep your safety belt fastened until the safety belt sign has been switched off. And please be careful when opening the overhead lockers. We hope that you have enjoyed our Finnair Airbus 350 flight. The whole cabin crew is very proud that you have been our guests today. And we hope to see you soon on board again. Have a nice day. Ladies and gentlemen, from the cockpit, as you can see, we are having a morning shower. Naiset ja herrat, pieni aamusuihku tässä ensimmäisen lennon kunniaksi.